Retriitti on vetäytymistä hiljaisuuteen kaupungin hälinässä. Seurakunnan retriitit, niin näissähän on ohjelmaan kuuluu erilaisia hartaushetkiä, joihin saa kyllä jättää osallistumatta, jos ei halua. Mutta ajatuksena on mielestäni se, että tulemme Jumalan eteen kohtaamaan itsemme hänen edessään. No, tavallisessa retriitissä vietetään useampi päivä ja yö siellä retriittikohteessa, retriittipaikassa, minne vetäydytään. Mutta tässä päiväretriitissä niin vietetään päivä siellä retriittipaikassa, tänä vuonna Mustasaaressa. Ja sitten palataan yöksi kotiin, tullaan vielä sitten seuraavana päivänä takaisin sinne retriittiin. Sanotaan 15 vuotta sitten sain kokeilla tämmöistä retriittiä ja muistan sen, että aluksi pelotti hieman, että miten pystyy olemaan hiljaa niin kauan aikaa yhtä mittaa. Ja sitten tajusin, että se on valtava mahdollisuus keskittyä johonkin ajatuksiin tai lukemiseen, hartaushetkiin. Ja sitten tuntui, että kaikki luonto ja jopa ruoka, jota söi, niin maistui paremmalta. Luonto tuli lähemmäksi ja se tuntui todella ihanalta. Ja tietysti rukoileminen oli tärkeä osa tätä asiaa. Me nykyajan ihmiset eletään hirveän meluisessa ympäristössä ja tulee hirveästi virikkeitä. Ja välillä on semmoinen tunne, että oma itse, se syvin oma itse, sanottaisiko kristillisellä kielellä, että sielu, jää kokonaan kohtaamatta. Ja silloin, kun sä tulet hiljaisuuteen, sä ymmärrät ja pystyt kuuntelemaan omaa itseäsi Jumalan edessä. Ja se on voimauttavaa.